No kuka si? Kuka se siinä? Mitä? Elmeri, kato, Elmeri. Elmeri, huhu. Onko siellä kissoja, koiria? Hau, hau, hau. Mitä siellä on kissa? Mäu, mäu. Mitä se sanoo? Mäu. Onko toki siellä? Koira. Niin. Koira, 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 koira. Onko se? Koira siellä on. On koira, on. On koira, on. Häs, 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 hättä. Häs. Hässättä se. Kissa. Uu. Au. Au. Miau. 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 Mitä Elmeri ajattelee? Kurki siellä lentää, niin. Rap, rap, rap. Elää rapsuttele. Elää rapsuttele. Miau. Miau. Mitä? Siellä eläimiä onko? On. Kurkia siellä on. Miau. Miau siellä. Onko? Kaunis. Päivä, niin, miau, Elmerillä kaunis päivä, miau, no, no, nau, se on, Elmerillä on kaunis päivä, miaur, hau, hau, onko siellä ihmisiä, mikähän siellä puhuu, on ihminen. Mitä se sanoo? Mitä? Mitä se sanoo siellä ihminen? Onko siellä ihmisiä? On. On ihmisiä, on. Siellä ihmisiä, onko siellä? Ihmisiä siellä maisemassa on, kato, niin ihmisiä. On siellä, mitä ne sanoo ne ihmiset sulle? Niin. No niin, on. Kaunis on päivä tää, joka koittanut on, kissalle voittanut elämän on. Tää kaunis päivä on, joka kissalle voittanut on. Kaunis päivä Elmerille koittanut on. Mikä kona? Mikä? Tää kaunis päivä on koittanut ja Elmerille voittanut. Juu, elämä nyt kukoistaa ja kukkii. Juu, huu. Tää päivä kissalle koittanut on elämämme voittanut. Ja leijuonto herännyt eloon on häntä luirua ja loirua nyt niin kovasti vaan.